Nyt on mennyt 3 kuukautta tuosta videon alusta. Mä silloin etin paljon kaikkea erityisherkkyydestä ja aistiyliherkkyydestä ja paniikkihäiriöstä ja kaikesta, mikä liittyy muhun itseeni. Niin mä etsin paljon tietoa ja sit mä huomasin, että mua kiinnostaa koko tää aihe niin kun tosi paljon. Ja mä en pystynyt melkein lopettaa lukemista, mä vaan etin kirjastosta ja netistä kaikista vaan, mistä mä löysin kaikkia artikkeleita ja kaikkia, niin tosi paljon tietoa. No sit mä lähdin avoimeen yliopistoon opiskelemaan psykologiaa. Ja nyt mä oon suorittanut 1-2 opintopisteen kurssin ja 1-5 opintopisteen kurssin. Ja nyt mulla on neuropsykologian kurssi kesken. Tai mä oon tehnyt siitä, että siinä oli semmoset 4 sisältötehtävää, semmoset tenttiä, niin mä oon suorittanut ne. Ja nyt mulla on vielä kesken esitelmä, tai mä oon palauttanut se esitelmä, mutta se arviointi ei ole vielä tullut. Sitten kun se arviointi tulee, niin sitten mä tiedän, pääsinkö läpi. Mutta ensimmäisen läpäisin arvosanalla 5 ja toisen arvosanalla 4. Ja tästä mä sain niistä tenteistäni niin arvosanaksi 4. Ja toi esitelmä joko nostaa tai laskee arvosanaa. Niin en tiedä vielä, miten sen kurssin kanssa käy. Mutta tässä oli kaikki kirjallisuus englanniksi, joka tuotti mulle vähän haasteita. Ei ole todellakaan mun vahvinta alaa, varsinkaan tämmönen ammattisanasto, niin se vaati hirveästi opiskelua ja työtä, että mä sisälsin, mitä siinä käydään läpi ja mitä mun pitää osata. Niin kesti paljon lukea se sanasto läpi ja koko se kirjallisuus, mitä tässä kurssilla käsiteltiin. Mutta oon tykännyt tosi paljon. Sen takia näistä videoita ei ole nyt tullut, koska mä oon keskittynyt tosi paljon tähän opiskelemiseen. Mutta mä ajattelin, että ehkä mä voin nyt vähän hidastaa tahtia, että mä voisin ottaa teidät mukaan tällekin matkalle. Et koska mä nautin kuitenkin näiden videoiden tekemisestä, niin en haluaisi luopua näistä nytten, vaikka onkin tätä opiskelua. Mä mielelläni kuulisin teidän mielipiteitä, mitä te ajattelette. Haluatteko te kuulla tästä opiskelusta lisää? Tai jotain, mitä ajatuksia se mussa herättää, tai nähdä mun päivää, millaista tää opiskelu on, tai jotain. Saa laittaa kommenttia ja kertoa, mitä mieltä te olette. Haluatteko tietää tästä aiheesta lisää?